vaihto 1-0. Kaksi nulla. Kolme nulla. Neljä nulla. Vaihto 1-4. Vaihto 5-1. Vaihto 2-6. Kolme kuusi. Seitsemän kolme. Vaihto 4-7. Vaihto 8-4. Se on 4. Kymmenen 4 eräpallo. Erakonanen 11-4.
need jalad juba tõsta. Kaksi nulla. Kolme nulla. Neljä nulla. Kuusi nulla. Vaihto, yksi kuusi. Vaihto 7-1. Vaihto 2-7. Vaihto 8-2. Yhdeksän kaksi. Kymmenen kaksi, eräpallo. Vaihto 30. Era 11-3.
1-0. Kaksi nulla. Kolme nulla. Neljä nulla. Viisi nulla. Kuusi nolla. Seitsemän nolla. Kaheksan nulla. Vaihto 1-8. Vaihto 9-1. Kymmenen yksi, ottelupallo. Vaihto 20, ottelupallo.